to Last Stand. What is meaning of this? Who are you? I tell you. Okei. Mä en oo ihan varma, miten tää pitäis nyt toimii, mutta ton luokke pitää ilmeisesti päästä. Okei. Sitten me tapellaan. Eli käynyt tonne. Ja noin. Tulipommi ohjaamoon. Käy se tuolla. Varmasti menee takas kilpi. Sehän saa mennä tonne. Nyt tonne. Mä otan ton kaikki pois, kato Halberpiin. Täytyy säästää ohjuksia kuitenkin. On yhtä hyvä alkaa säästää nyt saman tien. Aha, täytyy ottaa sitä tehoa pois. Yksi tuolta. Noin. Sitten aseet on pois pelistä. Sitten tosta vielä tollanen. Hieno laukaus. Oh yeah! Oh yeah! No match for me. Okei. Okay. Ship. Ja lisää reaktoritehoa. Lisää ohjuksia jostain. Olisikohan pakko yrittää, jos mä en saa mistään lisää ohjuksia, niin tää peli aika Yes! Yes. Kiitos. Okei. Okay. Olisikohan tää ottaa fueli ohjuksia jossain. Se olisi mukava. Okei. Okay. Näitä taas. Okay, let's do this! Intruder alert! But that's not my problem. To be honest. Kaikki ovat kiinni.
Hyvä. Sitten burst laser sinne. Sitten jos ehtis just Halbert Beamin laukasta, niin saa kilpiä, niin se olisi loistava juttu. No joo. Käy se noinkin päin, sä jatkat tonne laukumista ja... Okei. Verbiim tuonne. Jaha, tarttisin kyllä ohjuksia. Okei. Tän kerran, koska on pakko. Okei, ship. Ja... mitä mä tarvitsen? Mä en saa mitään, mitä mä tarvitsen. Ja sama. Täällä on jotain pahaa. Very dangerous. Kun mun on pakko. Jos mä menen tonne ja sitten tonne, niin... Tässä toimii sillä. Hitta, kun täällä ei voi tietää yhtään. Mä oon niin kuollu. Mä oon niin kuollu just nyt. Oh my fucking god. Ei hitto, onks sillä vielä joku saatanan kloakkikin olemassa? Miten helvetis mä voin voittaa ton? Se on 4 kilpeä. Hulli on hulli on hälyttömästi. Ladatko nyt edes voimaa niihin aseisiin, joko? Eikö sitä nyt muka voi tehdä? Voi... Ja sama. Mistä mä aloitan? Jos mä pistän Artemiksen tonne, että se ei pysty... piiloutumaan. Oh shit! Kuratkaa ovet. Ei hitta, just. Just ehti mennä piiloon. Okei. Artemis. Pakko laittaa taas tonne. Sitten vielä burst laseria hieman aikaa. Se onkin jo korjattu se. Oh shit! Äkkiä moottoreihin. Kaikki. Okei, sitten. Shoot! Ei! Pakko odottaa taas hetki.
Voi saatana tota asetta. Pakko se happisäiliö taas käyttöön, joten... Come on, lataa nyt se ase. Lataa nyt, please, se ase. Okei. Okay. Artemis tuonne. Ei se osunut. Ihan samoin on pakko yrittää jotain. Ei mikään osunut. Fuck! Mä oon niin kuollut. Mut hitto, mähän voin... Joo. Pitän takas tonne. Ehkä kaikki ei olekaan vielä menetettyä. Tää aluksen korjaantua. Aasted, mene tonne. Okei, okay. No ovet voi ottaa kii. Tonne. Sinä kanssa tänne. Se saa tulla tonne. Säkin olet ottanut vähän vahinkoa. I fucking know. Come on, come on. Saa sen tietysti takas. Se makaa sinne. Ne aseisiin. Nyt kun tää ei pysty korjaamaan itseään. Ei voi mitään. Käydä repairissa. Thank you. Ja sitten... Takas tuonne. Quickly guys. Nyt se on täällä jo. Toi käyttöön. Kinen. Tuli pommi kanssa. Tuli nyt pois sieltä. Pidetään toi nyt Artemiksen kaa pois. Tulipommi ohjaamoon. On the doors. Ei! Älä nyt pois täällä päätä. Ei! Tää ei oo reilua. Okei. Okay.
Kaikki kilpiin nyt vaan. Okei, hyvä. Saattaa olla yllättävän onnistunut isku se. Perkele häiriöaseet, saatana. Ei oo reilu. Sanonpa vaan, ei oo. Oot kiinni. Oh shit. Ah, mun itse tuli pommi jo. Ei hittu, mun aseet on riittävän tehokkaat. Ei, se osu. Okei, pakko hyppää. Mä kyllä varmaan häviä, jos mä hyppään, mutta... Base on tuhottu. Se viimeinen repair-paikka on tuhottu. Mitä mä voin tehdä? Ovet kiinni. Jos mä viisut tonne, niin saat sä heti vaan menetettä sitä. Saat. Hyvä. Korjatkaa nyt dronet sieltä ainakin. Noi. Sitten pitäis... Jos tuo saavuttaa ton paikan, niin... Mä häviin, joten... No. Joo, sama. Koitetaan nyt. Katsotaan, mitä tapahtuu. Just saman tien häiveen päälle. Loistava. Otetaan nyt se häive sieltä pois. Oh my fucking god.
Sillä on vaan yksi kilpi nyt. Come on, please, toimi. Yeah! I made some damage. Boo, yeah. Kaikki osu sitten. Kiva. Ei hitto, kun olisi halberpi nyt käytössä. Okei. Lika Artemis meni huti. Kuoli. Fuck! Loistavaa. Oli tää kyllä vähän odotettavissakin. Tauskaldi. Joo. Ipa kiittävä kuittaa, kiitos sun katsoit. Ensi kertaa. Heipä hei.